Suomen kesäsää tarjosi taas kauneintaan, kun suuntasimme vaimon kanssa yhden yön kaupunkilomalle Turkuun. Burger Lovers-festareilla jätimme testaamatta Linna Burgersen kafeen kojun, kun tiesimme, että olimme tänne tulossa. Valitsin jostain syystä 2 paikasta Turun keskustassa olleen ravintolan. Lisää asiasta tarkemmin videossa myöhemmin. Malta on muun muassa ananasta, aurajuustoa ja salaattia sisältävä perunasämpyläinen Hawaii-burger oli ihan ok, mutta burgeri oli oman makuun aivan liian pieni. Ateriaan otimme ranskalaiset tillirakuna majoneesilla, jam jam, ja Linnan pinkin coleslaw-salaatin. Salaatti ei suoranaisesti säväyttynyt, mutta tulipahan maistettua. Jälkkäriksi otettiin maukas kirsikkavirtelö. Sieltä matka jatkui kohti Merimuseo Forum Marinumia, joka sijaitsee Aurajoen varressa lähellä Turun linnaa. Museoalueella on 4 tunnin parkki, joka riittää museokäyntiin mainiosti. Kierrettävää on noin 16 € hintaan pari rakennusta ja lisämaksusta pääsee käymään alueen laivoihin. Lipunmyynnin henkilökunta oli erittäin ystävällistä ja selkeät ohjeet tulivat kuin liukuhiinalta. Museo itsessään tarjosi näkökulman merien historiaan, työkalujen, pienoismallien, laivojen, moottorien ja jopa kalastusvälineiden kautta. Näytillä oli isompien ja pienempien aluksien lisäksi esimerkiksi tykkejä, perämoottoreita ja puvustoa eri aikakausilla. Täällä saa useammankin tunnin kulumaan. Omaa sydäntä lämmitti erityisesti muistokaupassa myynnissä olleet entisten ja nykyisten Ruotsin laivojen postikortit. Tässä välissä kävimme viemässä tavarat majoituspaikkaan, joka oli valittu tarkasti. Se oli Merimuseon näyttelylaivanakin toiminut SS Bure, joka valittiin vuonna 2020 ja 2022 vuoden hostelliksi. Yöpilleen lupalopulla on muuten maksuton pysäköinti. Alus matkasi vielä 1970-luvun puolessa välissä Tukholman laivana vanhaan Skeppsbruunin satamaan Slyssenin kupeessa, mutta Siljan supistusten ja uuden sataman myötä liikennöinti loppui. Myöhemmin alus seilasi Kristiina Regina nimellä ympäri maailmaa. Laiva on entisaikaisessa asussaan ja huokuu entistä reissuiltaan. Virtaa riitti vielä käydä Suomen Joutsenessa ja Siikynissä, sitten ferirautalla yli ja marketista vähän iltapalaa ja takaisin majoituspaikkaan. Iltakävelyyn oli suunniteltu kierros Turun linnaan ja Kakolan maisemissa testaten olisiko funikulaari tällä kertaa toiminut, mutta sade ja väsymys pitivät hostellihuoneessa. Sängyt eivät varsinaisesti mitään tempurlaatuisia olleet, mutta tarjosivat matkaille ihan hyvän paikan yöpyä. Herätessä voi käväistä huoneen hintaan kuuluvassa aamusaunassa ja seuraili siinä hetken kannalta M-Glorin aamuruuhkaa. Syventävät videot niin Merimuseosta kuin hostellilaiva Buresta on tulossa myöhempinä ajankohtina. Sitten hyvätasoiselle aamuvalalle ja auton nokka kohti kotia. Me tehtiin tää retki auton kanssa ja valinta oli onnistunut. Linja-auto ja juna-asema oli melkoisen kävelymatkan päässä, joten siinä ei ollut ihan hirveästi järkeä. Toki viereiseen Viking Linein terminaaliin pääsee junalla, mutta aikataulut ei oikein sopinut meidän tuloaikaamme. Tämä kohde sinänsä sopii lapsiperheellekin, mutta ihan pienten lasten kanssa en lähtisi laivoissa itsessään käymään. Toinen huomioitava seikka on se, että hostellilaiva Bure on rakennettu vuonna 1960, eikä sinne ole minkäänlaista asiaa lastenvaunujen kanssa. Joko kannettava sylivauva tai kävelyyn pystyvä nuori, mutta ihan taaperon kanssa ottaisin vielä muutamia vuosia. Vaikka reissu oli onnistunut, niin muutama päätös olisi muuttanut reissun ihan hyvästä erinomaiseksi. Ensimmäinen miinus, ajankohta. Meidän toinen päivä sattui osuu juhannusaatolle, milloin museo ei ollut enää auki ja samalla hinnalla olisi voinut tutkia laivoja ja museota ehkä vähän tarkemminkin. Toiseksi, jos museossa käynti ei kiinnosta enää toisena päivänä muutenkaan, niin vaihtoehtoja ei oikein olisi ollut. Joten tarkistakaa siis aina päivämäärät, milloin olette menossa. Plussa omissa ratkaisuissa on se, että meillä oli omat tyynyt mukana. Majoituspaikoissa on harvemmin omaa uneen sopivia tyynyjä. Ne on liian korkeita tai matalia tai paksuja tai ohuita tai hengittäviä tai kylmiä. Oma on aina oma. Ne säilyy siellä auton takakontissa, jos en niille tukkaan sitten käyttöön. Toinen plussa oli meidän oma kylmälaukku kautta matkajääkaappi. Se on vakiovaruste monessa reissussa mukana ja korvaa monesti minibaaria. Sinne juomaan tai muuten kylmää tarvitsevaa ruokaa niin pärjää pienemmälläkin budjetilla. Me käytiin marketissa ja se oli ihan hyvä idea. Sitten toinen pieni miinus. Pistorasioita Buren huoneessa on nykymittapuun mukaan melko vähän. Niitä oli meillä tasan 1 kappale. Infosta sai hienosti lainaksi kyllä jatkoroikan, jos niitä muuten ei ole keksineet lainaamaan, mutta meillä kun oli pari puhelimen laturia ja kylmälaukku, niin 3-paikkaiselle jatkojohdolle oli huutava tarve. Sitten se pahin virhe, mitä tässä reissussa tuli tehtyä, niin ruokapaikan valintaan olisi voinut käyttää hetken kauemmin aikaa. Linna Burgers oli joka tapauksessa se paikka, mihin haluttiin käydä.
Heillä on ravintola keskustassa Foorumin kauppakeskuksessa ja alkuperäinen kioski oli jossain syrjässä, en katsonut sen tarkemmin. Sillä tarkemmalla katsannolla olisi selvinnyt, että se syrjäinen paikka oli ihan Turun linnan vieressä, eli käytännössä kadun toisella puolella museosta, jonne me tultiin itse käymään. Olisi säästetty keskustan seikkailtua etsessämme helppoa pysäköintipaikkaa. No, aina ei voi voittaa. Seuraavalla kerralla opittu taas jotain uutta. Kiitos, että katsoit videon. Nähdään taas.